Moi, mä oon Saku Eurobikerista ja mulla on esittelyssä teille Shark S700 kypärät. Eli vuoden 2014 uudet Sharkin S700 kypärät. Kyseessä on monipuolinen moottoripyöräkypärä varustettuna integroidulla aurinkovisiirillä, erinomaisella ilmanvaihdolla ja tässä kypärässä hinta-laatusuhde on erittäin hyvä. Shark S700 kypärät ovat valmistettu termoplastisesta kuoriseoksesta. Ne ovat kestävät ja turvalliset. Shark S700 on pärjännyt myöskin oikein hyvin Englannin Sharp-turvallisuustesteissä. Kypärän integroitu aurinkovisiiri on erittäin helppo toiminen. Säädettävä näin ja nousee takaisin ylös näin. Visiiri on myöskin vaivattomasti irrotettavissa. Visiirin irrotus tapahtuu helposti painamalla keskipaneelien keskiössä olevaa painonappia. Kypärä on varustettu irrotettavilla ja pestävillä sisävuorilla ja ne lähtevät erittäin helposti painonapeilla irti vetäsemällä. Shark S700 kypärä on varustettu leukaosan ilmastoinnilla, jonka säätö on helppoa. Samoin päälain ilmastoinnilla, joka säätö on lähes yhtä helppoa. Myöskin hanskat kädessä. S700 kypärä on varustettu mikrometrisellä leukahihnan lukituksella, jonka käyttö on varsin helppoa. Ja punaisesta vetonauhasta irrotus on vaivatonta. Kypärän vakiovarusteisiin kuuluu hengityksen ohjain ja leuan tuulisuoja. Ja lisäksi pinlock-kalvo tulee mukana paketissa, jolloin sen pystyy asentamaan visiiriin kiinni. Tällöin visiiri pysyy auki huonommassakin säässä. Kypärä on varastossa 12 erilaista värivaihtoehtoa. Löytyy naisille omaa väriä, löytyy miehille omaa väriä. Koot XS-stä XL:ään. Ja hinnatkin ovat varsin edulliset, eli 179 € ja siitä ylöspäin.